Entä jos sun uusi koti olisi sellainen, missä sä et ihan oikeasti tarvi autoa mihinkään? Juli Verraton ja Onnekas sijaitsee ihan Tikkurilan keskustassa, mutta silti täällä on tosi rauhallinen tunnelma. Asemalle kävelee muutamassa minuutissa, lentokentälle pääsee junalla vartissa ja kaikki palvelut löytyy käytännössä kotiovelta. Tää suojaisa sisäpiha tekee tästä paikasta tosi viihtyisen ja yhteiset tilat helpottaa arkea. Asukkaiden käytössä on talosauna, pesutupa, kerhohuone ja hyvät pyörien säilytystilat. Kvartsitasot, modernit materiaalit ja astianpesukone tekee kodeissa sekä tyylikkäitä että käytännöllisiä. Ja näissä viherhuoneellisissa asunnoissa on ihan oma fiiliksensä. Tänne saisi ihan täydellisen lukunurkkauksen tai vaikka oman pienen kasvihuoneen. Täältä löytyy koteja niin omaa ensimmäistä asuntoa etsivälle kuin vähän enemmänkin tilaa kaipaavalle. Pohjat on suunniteltu toimiviksi. Tikkurilassa kaikki on lähellä. Kahvilat, kaupat, harrastukset ja nopeat yhteydet joka suuntaan. Tää koti voisi tehdä sun elämästä vähän helpompaa ja paljon kivempaa, joten olisiko sun aika nyt muuttaa? Käy kurkkaamassa vapaat asunnot ja vuokraa omasi.